Hyvät neuvolapäivien osanottajat. Jotkut teistä ovat ehkä arkielämässään tulleet tilanteeseen, että kohdalle on osunut joko itselle tai lähipiirissä tapaturma tai onnettomuus. Vielä yleisempänä on ehkä tullut läheltä piti tilanne. Melkein sattui jotakin. Itselleni tällainen läheltä piti tilanne tuli vastaan noin parikymmentä vuotta sitten, kun kotona ruokaillessa vanhempi poikani, silloin noin parivuotias, ruokailun yhteydessä veti henkeensä jonkun nakin tai makkaran palan. Tilanne tuli nopeasti eteen ja siinä tilanteessa omasta ammattitaustasta oli tietenkin hyötyä. Ja nappasin pojan syliini, mentiin pesualtaan kohdalle ja sitten kevyesti taputtelin selkään ja pallean kohdasta taputtelin myös, niin makkaran pala lensi komeassa kaarassa sinne altaan pohjalle ja olo oli sangen helpottunut sekä äidillä että pojalla. Tilanne päättyi hyvin onnellisesti. Olen Ulla Korpilahti Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja koordinoin kansallista lasten ja nuorten turvallisuuden edistämisen ohjelmaa. Taustakoulutukseltani olen terveydenhoitaja. Liki 20 vuotta ehdin työskennellä ennen nykyisiä tehtäviä äitiys- ja lastenneuvolassa, perhesuunnitteluneuvolassa, kouluterveydenhuollossa sekä avosairaanhoidon puolella. Ennen nykyisiä tehtäviä olin myös elämänlaatumittareiden tutkimustyössä THL:ssä. Ja tällä hetkellä työn ohessa teen väitöskirjatyötä peruskoululla ikäisten lasten ja nuorten turvallisuudesta ja elämänlaadusta. Joitakin asioita kerron tässä esityksessäni kansallisesta lasten ja nuorten turvallisuuden edistämisen ohjelmasta, sen sisällöstä, vähän tilastoluvuista, tapaturmista ja itsemurhista. Ja sen lisäksi esittelen teille kaksi käytännön työkalua teille neuvolahenkilöstölle. Toinen on vuodelta 2013 alun perin oleva tapaturmat puheeksi neuvolassa -kortti, joka on nyt päivitetty ajan tasalle. Toinen kortti käsittelee vauvojen ravistelua ja se on ihan uusi kortti, joka on lokakuussa tullut myös julkaistu. Päivitystyössä sekä tämän uuden kortin sisällön suunnittelussa ja julkaisussa on ollut mukana Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella tutkimuspäällikkö Tuovi Hakulinen, suunnittelija Mia Renstrand ja viestinnästä Anne-Mari Kiviniemi. Kansallinen lasten ja nuorten turvallisuuden edistämisen ohjelma on hyvin laaja. Sisällössä on kolme pääkokonaisuutta. Siinä on tapaturmien ja itsemurhien ehkäisy alle 25-vuotiailla ja kolmas kokonaisuus on lapsiin kohdistuva väkivallan ehkäisy. Joitakin tilastolukuja teille tiedoksi. Vuosittain alle 25-vuotiaita lapsia ja nuoria kuolee tapaturmaisesti reilut 100 ja itsemurhaan päätyy vuosittain noin 90 alle 25-vuotiaista. Tapaturmista suurin osa kuolemantapauksista osuu 15-24-vuotiaiden ikäryhmään, yli 80%. Ja itsemurhien kohdalla tilanne on sama, että pääpaino sinissä tilanteissa on nuorten ikäryhmässä 15-24-vuotiailla. Vakavia sairaalahoitoon johtavia tapaturmia lukumääräisesti tapahtuu liki 14 000 vuosittain. Ja siinä ikäryhmäjakauma on aika lailla tasainen eri ikäryhmissä, että siinä ei ole tällaista isoa ikäryhmäkohtaista keskittymää. Ja myös sitten itsemurhan yrityksen tai itsensä vahingoittamisen vuoksi sairaalan vuodeosastolla on noin 700 alle 25-vuotiasta vuosittain. Luvut on suhteessa väestöön isoja, vaikka tapaturmien määrä on olennaisesti vähentynyt 1970-luvulta lähtien tarkasteltuna. Edelleen työtä meillä riittää, vaikka paljon monialaista hyvää yhteistyötä on tehty ja esimerkiksi lainsäädännön muutokset on hyvin paljon vaikuttanut näiden vakavien tilanteiden vähenemiseen. Keväällä huhtikuussa julkaistiin uusi tavoite- ja toimenpidesuunnitelma tähän ohjelmaan liittyen ja siinä on 48 toimenpidettä ja aihealueena on tapaturmien itsemurhien ehkäisy ja väkivallan osa-alueesta tässä siinä on mukana kuritusväkivalta. Parhaillaan menossa on tämmöinen monialainen yhteistyö ja on ohjausryhmä asetettu syksyllä lapsiin kohdistuvan väkivallan ehkäisystä ja tämä kakkososa tästä
suunnitelmasta, tavoitteista ja toimenpiteistä julkaistaan ensi vuoden puolella. Ehkä ensi vuoden neuvolapäiville pystyn kertomaan teille siitä suunnitelmaosuudesta myös lisää. Nyt joitakin asioita otan tästä päivitetystä tapaturmat puheeksi neuvolasta kortista esille. Tämä on työkalu ihan käytännön työtä tekeville neuvolahenkilöstölle ja siinä on käytännönläheisiä vinkkejä siihen, miten tapaturmat voidaan ottaa puheeksi neuvolassa ja myös eri ikäryhmittäisiä riskiasioita, mitkä riskit on erityisesti ajankohtaisia missäkin ikävaiheessa ja miten niitä voidaan ehkäistä. Koti on pienelle lapselle, joiden parissa te teette töitä, niin erityisesti semmoinen turva ja tuki, tai tulisi ainakin olla. Mutta silti, jos katsotaan tapaturmatilastoja, niin alle kouluikäisten lasten kohdalla, alle 3-vuotiailla, 3/4 tapaturmista tapahtuu kotiympäristössä, ja sitä vanhemmillakin yli puolet. Kodin turvallisuuden merkitys on olennainen, ja siinä te äitiys- ja lastenneuvola työssä työtä tekevät, olette erityisen keskeisessä roolissa. Teillä on mahdollisuus tukea vanhemmuutta, teillä on mahdollisuus huomioida sitä kodin turvallisuutta ja antaa siihen tukea parhaalla mahdollisella tavalla. Kuten ministeri Saarikko totesi Suomi-areenassa kesällä, että terveydenhoitajat ovat todella rautaisia ammattilaisia tekemään työtään ja tukemaan vanhempia ja vanhemmuutta, jos siihen on heille aikaa ja on mahdollisuutta antaa niitä ylimääräisiäkin käyntejä silloin, kun on tarve. Määristä voisin todeta vielä sen verran, että kotitapaturmia tapahtuu vuosittain sellaisia, joita joudutaan hoitamaan sairaalan vuodeosastolla, että kyseessä on vakava kotitapaturma, niin kaikkineen alle kouluikäisiä, hieman yli 1500 lasta, alle kouluikäistä lasta on sairaalan vuodeosastohoidossa sen takia, että on tapahtunut kotitapaturma. Ja sitten vielä näitä kohtalokkaampia, kuolemaan johtavia kotitapaturmia alle kouluikäisillä tapahtuu muutamia, noin keskimäärin 4 vuosittain. Kotikäynti on myös semmoinen loistava, ja tutkimukset myös osoittaa sen, että se on erittäin tehokas keino ottaa turvallisuusasiat puheeksi kaikkinensa. Ja tässä työskentelyssä neuvolassa te voitte hyödyntää myös tämän kortin lisäksi, mikä teillä on verkossa ladattavissa, tämä kortti, sekä sitten täällä on niin kuin mallikappaleita teille maistiaisiksi THL:n standilla saatavilla tästä kortista, niin sen lisäksi teille varmasti on monille hyvin tuttu nämä kotitapaturmahankkeen SPR:n tuottamat tarkistuslistat eri-ikäisten lasten vanhemmille, joita olette varmasti jo käyttäneetkin työssään. Meillä on ollut ilo THL:stä olla mukana niiden sisällön tuottamisessa ja toivomme niiden kuluvan ahkerasti teidän käytössänne. Tarkoitus ei ole, että te annatte jonkun paperin vanhemmille käteen, enkä uskokaan teidän niin toimivan, vaan niin, että ne asiat käydään läpi ja nostetaan keskeisiä asioita sieltä esille ja vanhemmat voivat jatkaa keskustelua kotona sen käynnin jälkeen. Tämä kortti, mikä on päivitetty, niin tämä on nimenomaan työntekijöille suunnattu, eli tätä ei ole tarkoitus, että tätä jaetaan vanhemmille siellä neuvolakäynnillä. Tämä on teidän työn tueksi tarkoitettu. Tapaturmasta haluaisin vielä sanoa sen verran, että huomioikaa aina se, että jos jonkun perheen lapsella on toistuvia vakavia tapaturmia, niin on pohdinnan paikka, onko taustalla kenties lapsen joku sairaus vai onko kyseessä kenties fyysinen tai henkinen kaltoinkohtelu. Nämä ovat ikäviä asioita, mutta yksikin tapaus on liikaa ja jos se jää huomaamatta, niin seuraukset voivat olla hyvin kohtalokkaat. Nyt siirrumme vauvan ravistelun ehkäisykorttiin. Tämä kortti on tuotettu nyt ihan uutena korttina ja tämä on teidän työn tueksi. Teillä on ollut käytössä varmasti toinen kortti,
käsiteltävä varoen, josta vähän muutama sana myöhemmin. Mutta tämä on teille oman työn tueksi. Ja tässä sisällössä myös tuomme esille sitä, että mikä on tämän ilmiön tausta, kuinka paljon sitä esiintyy, mistä on oikein kysymys ja mitkä ovat ne seuraukset, mitä siitä on. Ja tässä kortissa myös annetaan tällä toisella sivulla ohjeita ja neuvoja vanhemmille, mitä te voitte itse siinä ohjauksessa perheen kanssa käydä läpi, ja myös ohjeita ammattilaiselle, että miten nämä asiat käydään läpi perheen kanssa. Arvio siitä, kuinka paljon asiaa esiintyy, kuinka paljon ravistellun vauvan oireyhtymää esiintyy Suomessa, niin tarkkoja tilastoja ei ole meillä saatavilla, mutta arvioiden mukaan noin 10-15 tapausta tulee esille vuosittain, jossa epäillään vauvan ravistelun olevan sen vauvan vammojen takana. Ravistelun vauvan oireyhtymässä kyse on siitä, että vauvaa on ravisteltu edestakaisin hyvin voimakkaasti. Siihen voi sisältyä myös lyömistä. Ja tämä ravistelutilanne aiheuttaa lapselle aivovamman. Oireina tästä on välittömästi tajunnan menetys, kouristuskohtaukset, oksentelu, ärtyneisyys, hengitysvaikeudet ja niin edelleen. Lapsi voi pahimmillaan kuolla tässä tilanteessa heti välittömästi. Ravistellulle vauvalle valtaosalle jää vakava vamma seurauksena tästä ravistelusta. Taustana tällaiseen hyvin traagiseen tilanteeseen on useimmiten ollut se, että vanhempi tai vauvasta pääasiassa vastuussa oleva henkilö on niin väsynyt ja kuormittunut, tuskastunut vauvan itkuun. Ja hän pyrkii tällä ravistelulla saamaan sen itkun loppumaan, että on niin kuin äärimmilleen mennyt se oma jaksaminen. Muita tutkimusten mukaan vauvan ravistelulle altistavia tekijöitä ovat äidin nuori ikä, vauvan keskosuus, kaksosuus, yksinhuoltajuus, lapsen vammaisuus, parisuhdeongelmat, tai jos vanhemmilla on päihde- tai mielenterveysongelmia, tai jos perheessä on esimerkiksi työttömyyden seurauksena taloudellisia hankaluuksia. Neuvolassa on todella tärkeää joka käynnillä ottaa esille asiakasperheen ilot, huolet ja se, miten teillä voidaan, miten te jaksatte, onko verkostoa, onko apua ja tukea tarvittaessa saatavilla. Jos tulee ilmi se, että siinä on jotakin hankaluutta tässä asiassa, että tulee esille väsymystä ja huolenaiheita, niin olette avainroolissa siinä, että järjestätte perheelle tukea, monialaista tukea. Teillä on hyvät yhteistyökumppanit, joiden kanssa voitte yhdessä perheen kanssa pohtia, että minkälaista tukea perhe tarvitsee, jotta apu tulee mahdollisimman nopeasti ja perhe voisi jatkaa paremmin matkaa. Luonnollisesti varmasti tähänkin mennessä olette nostaneet esiin varhaisen vuorovaikutuksen merkityksen ja kiintymyssuhteen merkityksen sekä vauvalle että vanhemmalle, hänestä huolehtivalle aikuiselle. Ja todella tärkeää on myös ihan konkreettisesti tuoda perheelle esille se, mitkä seuraukset vauvalle ovat ravistelusta. Vaikka se tuntuu kurjalta ja tosi pahalta ottaa tällaisia ikäviä asioita esille, niin se on todella tärkeää tämän ennaltaehkäisyn kannalta, että niitä asioita otetaan puheeksi. Ja tämä käsiteltävä varoen esite on Lastenlääkäriliiton tuottama esite, ja se on saatavilla myös verkosta. Tiedämme kyllä, että siinä on hieman hankaluuksia ollut sen käytössä, ja olemmekin käynnistäneet nyt keskustelut siitä, että saataisiin käyttäjäystävällisempään muotoon tämäkin esite teidän työn tueksi saataville jatkossa. Tapaturmat ja vauvan ravistelu ovat sellaisia asioita, jotka ovat ehkäistävissä. Nämä kyseiset kortit sekä sitten myös ohjelman verkkosivut thl.fi kautta lasten turvallisuusohjelma ovat teidän vapaasti käytettävissä, ja toivonkin, että ne kuluvat käytössä ja vapaasti voitte ottaa myös minun yhteyttä,
Jos teillä on tähän asiaan liittyviä kysymyksiä, kehittämisehdotuksia, tehdään yhdessä Suomesta maailman turvallisin maa lapsille ja nuorille, jotta kaikilla olisi heidän oikeutensa mukaisesti turvallinen lapsuus ja nuoruus ilman pelkoa tapaturmista tai väkivallasta. Kiitos.